iskä? Mä sun isä soo. 12. Ja pian mun elämässä alkaa sellainen vaihe, että mä alan käymään festareilla, mä löydän ehkä tyttöystävän, siis jos se nyt edes on tyttö. Siis onko se joku turri vai? Siis anyway, meidän isäpoikasuhde tulee muuttumaan. Mä en oo edelleenkään sun isäs! Nyt tarkkaan. Haudutteletko sä täällä rauhassa näitä sun patojas? Oikeastaan patoja ei haudutteta, vaan sitä ruokaa padoissa. Mut monet erehtyy. Vai tuukko sä vielä ehkä viimeisen kerran pelaa munkaan pihalle futista? En todellakaan. Mutta kun mä oon niin vitun laiska ja sä oot niin vitun läski, niin otetaan yhdessä tämmöset purhilaiset. Eli sä oot mun setä? Joo, olen.